Hemmelikani on noin, se on vähän vaihtelee eri kasvatteille eri hinnat, mutta sanotaan, että tuosta 50–80, että sillä välillä. Ja sitten täytyy varmaan ostaa vähän ruokaa ja ehkä muitakin varusteita, niin mitä kaikkea nyt kannattaisi tällaisen ensikertalaisen kanin ostajan ostaa kanin lisäksi? Kanin lisäksi tarvitsee tietysti sen kanin koolle sopiva häkki. Ja totta kai yleensä on muotoa, että mitä isompi, sitä parempi. Ja sitten se tarvitsee juomapullon, mieluummin pullo, ei semmoista kuppia, koska se pullossa se vesi pysyy parempana. Ja sitten tietysti tommonen ruokakuppi, mihin siellä saa laittaa sitten porkkanat ja muut pelletit. Ja sitten sitten se tarvitsee nämä kuivikkeet ja heinät ja siinähän se nyt melkein on. No paljon tällainen koko paketti kaneineen ja varusteineen maksaa? Osaatko heittää jonkun sellaisen summittaisen arvion? Mä veikkaan, että häkki on jonkun 80 euroa ja... Kissa. Iso. No, parilla 100 euroa. Hormoni. Varmaan kaikki varusteet. Hormoni. Meidän yksi ostaja lähti kysymyksen meille, että miten kanin kynnet leikataan oikein?